No niin, nyt mun mielestä mä sain jotenkin siivottu mun huone. Terppulistojun tuloks täällä taas, ja tervetuloa uuden videon pari, josta käydään suikkussa ja kuvaan sitten puhelimella, kun toi kamera ei ole oikein suostunut toimimaan, niin käydä sitten suikkussa puhelimella. Ja puhelin kestää silleen suikkuvettä, niin että joo. Nyt kun mä sain siivottua, niin kun mä tässä videon alussa sanoinkin mun osalta, että nyt tuli aika siistiä, että joo. Mun on taas lähtenyt tilaa ja mulla on nyt 490 tilaa. En tiedä mitä. No joo. Joudun pesemään itteni tuon rikkinäisellä sienellä, koska unohin ehjän eri uuden sienet tuonne täti tykää. No, ei tää sitten vaan peistä tuolla rikkinäisellä sienellä mun iho. Jos tulee valitus kommentteihin tästä, miten jostain, niin voi voi. Mä edelleenkin sanon, että tää on mun YouTube-kanava, niin mä en tuo tehdä mitä vaan. Et, joo. En tottele ketään, mitä ne sanoo kommentteista. Kun tätä on pyydetty, joku on aina pyytänyt, niin mä teen sitten tämä suikku vlogi. Joo, nähdään kohta. Tarkoitin näitä sieltä. Tää on mennyt kokouksiin. Ja nyt meissä. Uihi. Unoin kynttilätakin, no.
Lost atau So Remus like boys. Nope, no, you need to pay that all play. Yks kohta, mutta joo, se on moi.